Tässä sit. Sit on murheenkryyni. Ambek. Mä otan tästä etupäästä. Joo, rullaa vaan niin. Ei saatana, mulla on niin lyhkäiset kädet. Antti voi vähän tsekkaa, että mihin mä astun, kun ei näy yhtään. Ei, ei, ei. Arvo. Tää on koko ajan tätä. Oota. Tosi hiljaa. Mennään. Ei pitääkään ryssi. Tänne voi jäädä. Nää voi jäädä kaikki muut. Tännekin me tarvitaan siellä. Pidetäänkö logistiikka paitsi? Lopeta se filmi minne. Noniin.